2 vuoden säätämisen jälkeen Ville Valo lauantain kuokka vieraana. Kävit täällä viimeksi Jussin kanssa puhumassa Abbasta. No joo, muun muassa. Muun muassa siitä. Jussikkaan ummet ja lammet niin kuin aina on tapana. Aina asian vierestä. Niin, että siinä oli varmaan jossain vaiheessa joku asia, mutta sitten se pikkasen lähti lapasesta. Mikä se olikaan, ei harmaita aavita. Mutta siitä jäi itseä kiinnostaa se, että mikä sun suhde on Abbaan? Lähtee tuommoista klassikkoa coveroimaan, niin tuleeko sitä erityinen paine, että voi saakeli? Meneekö raiskauksen puolella? Ei mulla mitään suhdetta Abbaan, joten mulla ei ole mitään paineita. Siis Abbahan on loppupeleissä, kaikkihan se tietää, se on diskopaskaa. Siis ihan loppupeleissä. Sitähän se niinku on. No. Mutta se on hirveän hyvää sellaista ja hyvin tehtyä. Ja sitten se oli hirveän suosittua täällä päin niin maailmaa. En tiedä, oliko se muuallakin kai. Mun mutsi ja faija ei digannut Abbaa ja meillä ei ollut yhtään vinyleitä. Ainakaan meillä on löytänyt niitä kokoelmista, ellei en ole polttanut tai jotain niitä. Ne on jossain piilossa kaapissa. Niin, mutta mä en ole lapsena, ei ole tullut kuunneltua tuollaista musaa. Ei mulla ollut mitään tietoa, en mä ollut koskaan kuullut tätä biisiä ennen. Miten toi on mahdollista? Mä oon pahoillani, mutta mä en kuuntele radioa, koska mä en aja autoa. Ja sit mulla on ihan sama kaikki uutisten kanssa, että mulla jää kaikki näkemättä. Mulla ei telkkari ollut seinässä moneen vuoteen ja niin päin pois. Niin se on hienoa, että niin on. Mulla sama oli Rihannan Umbrella, niin mä en ollut kuullut sitä biisiä. Silloin kun se oli kuulemma ihan, ja samoin oli toi, onko se, mikä toi Lady Gaga joku Poker Face tai mikä oli ihan aivan super iso hitti. Niin mä olin täysin tietämätön kaikesta. Se johtui nimenomaan siitä, että mä en aja autoa. No tossa on kyllä semmoinen vinha perä, että ihmiset kuuntelee yleensä radioa autossa. Mm-hmm. Mutta että onko Abba muuten yhtään tuttu? Ei, mä soitin Mulla siis Abba on sillä tavalla tuttu, että silloin kun mä olin Pop-Jazz-opistossa, niin kun soittelin bassoa, niin mulle annettiin muistaakseni joskus, olisiko ollut Dancing Queen tai joku. Ei kun Waterloo. Se oli olisiko ollut basson 2/3 vai 3/3 niin kuin kokeen tää biisi. Ja siitä mulla on varmaan laput vielä talleen. Mä en muista yhtään, mitä se meni, mutta siinä oli jotain. Olisiko siinä ollut samalla kuin Nick Kershaw Riddles, että siinä on paljon sävellajivaihdoksia, mikä on hankala lukea nuoteesta niin nuorelle basistille. Just no niin, kiitos. Kuola valuu vasemmalta, eli tiedämme mihin lattia viettää. No jos sanoo, että on soittanut bassoa, niin kyllä siinä on pakko joku kuitti heittää. Mutta sä tiedät sen, että se on ulkomailla, se on rumpali. Niin. Et ainoastaan Suomi. Että se on aina, rumpali on se, niin kuin, basisti on se crazy, luova semmoinen niin kuin friikki, jota vähän niin kuin pelätään, mutta sitä aina arvostetaan. Sitten tulee sellainen pelonsekaista kunnioitusta. Se on niin kuin yleensä, niin kuin esimerkiksi Flea on hyvä esimerkki. Primuksen Les Claypool, joka on niin kuin, jos se olisi täällä, niin sitä pidettäisiin ihan urpona. Mutta sehän on niin kuin legendaarinen, semmoinen niin kuin myyttinen hahmo. Niin ja rumpalit on niitä pellejä. Ne on niitä, jotka on niin kuin, niin, mä en vitti ottaa kantaa omasta kokemuksesta, mutta kaiken näköisiä on tullut nähtyä. No siis joo, teillä on ollut kyllä siellä Spinal Tap henkisesti aika paljon rumpaleita. No muutamahan. No ei hirveän monta ollut. Ja sitten kaikki on ollut niin kuin ihan hyvästä syystä, on muuttunut ja lähtenyt. Ja siitä se teettää. Se on hirveän surullista ja sitten se rikkoo kemiot, koska bändikin on semmoinen, että aika usein, vaikka niin kuin harmittaa olla bändissä, niin välillä väsyttää ja ketuttaa. Niin se on kuitenkin hirveän turvallinen, se on semmoinen safety net, semmoinen turvaverkko ikään kuin, mihin sä aina tiput. Vähän välillä sitä ei edes huomaa. Se huomaa vasta sitten, kun joku lähtee pois. Että sama oli just no silloin, kun pätkä lähti veksi kinkereistä ja sitten kun Kaasu lähti veksi, niin ihan sama tyyppi. Se koko niin kuin, kemia muuttuu, koko bändi muuttuu. Rumpali on ihan hälyttömän tärkeä, oli tyhmä tai ei. Otetaan myös tyhmiä rumpaleita bändiin. Totta helvetissä. Ja basisteja tietenkin. Mutta miten sä ylipäätään päädyit tuohon Abba-coverille? Tunnetteko te tämän Mark Twightin kanssa jotenkin pidemmältä ajalta? Joo, siis me tavattiin. Mark soitti semmoisessa niin legendaarisessa goottibändissä kuin The Mission, kun ne alkoi tekemään uudestaan biisejä. Mission on semmoinen bändi, joka tuli Sisters of Mercystä, eli Wayne Hussey ja Craig Adams vissi on se basistin nimi, niin lähti pois Sisters of Mercystä First and Last and Always, eli orkesterin debyyttilevyn jälkeen, ja perusti oman bändinsä Sisterhood, jonka jälkeen sitten Andrew Eldridge, eli Sisters of Mercy bossi, niin perusti myös Sisterhoodin ja alkoi tappelemaan siitä nimestä. Ja Andrew Eldridge voitti tämän, ja sen tähden Wayne ja Craig päätti nimetä orkesterinsa The Mission. Ja se oli 85-86, suurin piirtein alkoi tekemään omaa kamaa. Ja sitten toinen yhtymäkohta on se, että Tim Palmer, eli semmoinen britti, kenen kanssa me ollaan tehty aika paljon duunia, joka on miksannut ja tuottanut meidän levyjä, niin se teki paljon The Missionia 80-luvulla. Ja joo, tulipa pitkä tarina. niin joka tapauksessa niin Mark soitti sitten tämän niin kuin
toisen tulemisen tavallaan. The Mission teki reunioni joskus 90-luvun puolen jälkeen. Marko on soittanut Trickin kanssa muun muassa. Se oli semmoinen vähän niin kuin semmoinen sessiotyyppinen jätkä, että se on rundannut ihan älyttömästi kaikkien erityyppisten. Nyt se on ollut Peter Murphyn kanssa vissiin Bauhausin laulaja ja sitten se oli Gary Newmanin kanssa rundaamassa ja päällä. Niin me tavattiin jollain Gotti-festarilla jossain Saksassa muistaakseni. Ja se oli vaan silleen moi moi. Ja sitten sen jälkeen mulla on jostain syystä, meillä on paljon yhteisiä tuttuja, niin mulla on aina treffattu. Se asuu Los Angelesissa. Aina kun me soitetaan Los Angelesissa, niin se aina tulee. Ja sitten aina kun se on visiteeraamassa Englannissa ja me saatetaan olla jotenkin läsnä, niin yllättävän pieni toi, niin kuin, no sinäkin nyt varmasti tiedät, että muusikoiden toi game on tosi snadi, niin kuin ihan maailmanlaajuisesti, globaalisti. Että se piiri, mikä pyörii, niin se on äärimmäisen pieni. Niin ihan sama, minne festareille menee, niin saa olla tassu pystyssä. Meidän pitää vähän, sehän on niin kuin loistava. Ja sitten kun on tyyppi, jotka ikään kuin tekee sellaista työtä, että ne on koko ajan veeksi himasta, ne koko ajan haisee pahalta ja niin kuin, ihan siis sille ei voi mitään, vaikka yrittäisi. Niin siitä ikään kuin vuosien saatossa niin muodostuu semmoinen, sä et ole enää niin kuin ihminen sen jälkeen. Ali tai yli, se on sitten kauneus katsojan silmässä, mutta siitä tulee vähän sellainen eri niin kuin rotu tavallaan. Semmoinen joku homo, en tiedä mikä. Kyllä se on niin, no onneksi ei uhanalainen eläinlaji, mutta kyllä ihan. Kiikun kaakun nyt. Niin. Mutta mitä muuta? Himmon tämän vuoden tauolla. Joo, about time, niin ainakin tuohon kesään asti. Mutta en mä ollut jätkiä yhteydessä ollenkaan. Me sovittiin, että nyt pidetään, meillä on varmaan 25 vuoteen oltu niin kuin, silleen muutamaa kuukautta niin kuin irti. Että ei soitella toisillemme, ei niin kuin fiilistellä. Nyt ihan tietyn tahtojen, että vaikka sattuu kovasti välillä ja tekee pahaa, niin se tekee hyvää lataa pattereita ja ottaa vähän etäisyyttä. Koska nytkin totta kai meidän seuraava askel orkesterin kanssa alkaa tekemään uutta musaa ja totta kai sen musiikin pitäisi olla meille merkityksellistä ennen kuin me halutaan sellaista aikaa äänittää, niin ei viitti mennä niin kuin tavallaan edellisen lätyn liukkaille. Lähteä niin kuin suoraan siitä niin kuin tavallaan mihin jäätiin, vaan vähän niin kuin spekuleeraa, että mikä on kova juttu ja mitä me kuunnellaan tällä hetkellä ja mistä saa kovimmat kiksit ja mikä olisi niin kuin myös kuulijoille jotain uutta. Ne on aika pieni juttu. Se on vähän niin kuin kokkaaminen. Että pizza on maailman parasta ruokaa, mutta niin kuin, jos vedät sitä margarittaa, niin kuin identtistä margarittaa joka päivä koko ajan, niin kyllä se alkaa jossain välissä tursua niin kuin eri mestoista ulos niistä, mistä ei pitäisi. Mutta niin kuin sanoit, että ette ole hirveästi tämmöisiä taukoja pitänyt, niin onko tullut semmoinen olo, että jaahas, mitäs normaali ihmiset oikeasti tekee elämässään, että mitäs sitä sitten tekisi? Totta kai tulee. Joo, varmaan kaikki orkesterin jäsenet kello nyt ties meneekö koleen ja niin kuin opiskellaan. Ja sitten jotenkin musassa on se semmoinen ihmisen valheellinen itsekeskeisyys, koska sun on pakko rakentaa semmoinen oma maailma ja kupla, missä asut. Niin sitten jossain välissä tulee huono omatunto, niin kuin, että ollaanko me enää ihmisiä. Tämä liittyy siihen aikaisempaan tavalla. Että ehkä olisi niin kuin tervettä ihan niin kuin ihmisyyden kannalta mennä vaikka kirjastoon hommiin, jos ne ottaa. Ihan vaan sen takia, että se on niin jälleen kerran näkee vähän niin kuin uusia hajuja ja uusia juttuja. Tuo rokkikuviokin, niin kyllä se alkaa toistaa itseään hirveän nopeasti. Niin totta kai sitä, mutta varmaan itse kukin heräilee aina silloin tällöin aamulla ja haluaa tehdä jotain muuta. Tai miettiä, että mitä jos. Tai sitten jotain family-hommia, että mitä jos olisi perhe. Olisinkohan mä hyvä isä? Vai enköhän mä olisi? Pystyisikö mä haldaa sen? Mites sitten? Siis pyörittely. Sehän on, musta tuntuu, että sehän on niin kuin nimenomaan ihmisten juttu. Että eläimet ei paljon pyörittele. Ne purasee ja nuolasee ja sillä siisti. Mä kuulin huhuja, että sulla on myös Antto Melasniemen kanssa joku teknoprojekti. Joo. Me ollaan huhuja. Joo, meillä on siis Antto perusti, no siinä meitsi on mukana, sitten on Huoratron, Aku Raski ja Pikkubroidi Jesse Valo, niin perustettiin niin kuin Suomen käsittääkseni ensimmäinen modulaarisyntetisaattoriklubi. Eli me ollaan Puttesi alakerrassa, me ollaan kerran pidetty niin kuin avajaiset, missä on niin kuin jengi, oli Englannissakin yksi kundi soittamassa, laittoi PA paskaksi, niin oli hirveän hauskaa. Eli modulaarisynä on että on paljon niin kuin piuhoja ja tämmöistä, niin kuin, se on semmoinen aika niin kuin poikien juttu tavallaan, vähän niin kuin musiikillinen Star Wars-lelu, keräily, show, niin joo, niin siinä me ollaan jammaltu aika paljon. Ja sitä Antokaan pitänyt soittaa, mutta ei jotenkin, se on kova säätää. Mä en tiedä, tunnet sä hahmoa, mutta sehän on niinku silleen jollain tavalla. 77 rautaa tules koko ajan ja niinku mikään käsi ei tiedä, mitä toinen varvas tekee. Et se on maailman ihanin jätkä.
silloin, kun se saa kiinni. Se on sellainen, jos se saa kiinni, niin se pitää niinku köyttää tuoliin. Käsiraudoilla patterin kiinni. Ja se oli se syy, miksi Antto myös lähti bändistä pois. Sehän oli himis kuitenkin aluksi myös, soitti koskettimiin. Silloin silleen, että matka se on yhden korttelin matka. Sanotaan täältä studioilta matka Tavastialle, niin olisi silti kestänyt vähintään 3 tuntia, kun se käy isoäidiltä hakee jotain vanhoja sukkia, jota se sitten vie johonkin. Ja se on se luonne ja se on ihastuttavaa. Ja sen takia se onkin hyvä siinä, mitä se tekee. Eli se sählää noiden raflojen kanssa ja muuta. Mutta se siitä. Pusut ja kiitokset ja hallit Antolle. Yritin just tavoitella, mutta se ei jostain syystä vastaan luuriin. No, yllättäen. Tietenkään. Onko tuossa myös semmoinen, että ei koira karvoistaan pääse, että jos oma bändi on tauolla tai että on vähän vapaa-aikaa, niin kyllä jotain musaa pitää kuitenkin olla säätämässä. Joo, ja se toinen juttu on, siis on muistettava tässä se, että ollaan tauolla, niin mehän teemme himas koko ajan musaa. Meidän on pakko tehdä siis tämän orkesterin kanssa niin vastuu kappaleiden kirjoituksesta on suuresti ollut mun niskassa, niin pakko aina biisit on jossain välissä kirjoittaa. Niin mä teen sitä niin kuin paraikaa. Ja yleensä mulla on sellainen outo prosessi, että mä oon hirveän hidas, mutta mulla on yleensä yksi semmoinen kappale, joka on ikään kuin, miten se sanoisi, niin kuin padon avaaja. Se antaa niin sellaisen osviitan siitä, että mitä on tulemassa. Se on niin kuin tavallaan sen seuraavan levyn toteemi. Ja se on yleensä kappale, mikä ei välttämättä ole se paras kappale, mutta sen kautta mä löydän itse jonkun kulman, uuden perspektiivin siihen, mitä tekee. Se voi olla, että se ihmiselle kuulostaa ihan samalta kuin aina aikaisemmin, mutta itse saa siitä jonkun uuden virikkeen. Niin sitä kappaletta mä työstän nyt koko ajan. Ja sitä mä oon työstänyt viime kesästä. Ja siis mä oon soittanut vaan akustista skebaa. Se on vaikea päästä tietynlaisiin moodeihin. Sä unohdat itse ja unohtaa just tämmöisen just tämän pyörittelyn ja kelailun, vaan silleen, että on semmoisessa tavallaan kohtumaisessa lämpöä ja herkkyyttä ja potkimista. Aina puhutaan sitä legendaarista inspiraatiosta ja taiteilijamyytistä, että istutaan keskellä joita punaviinipullo kourassa ja odotetaan, että missä vaiheessa se inspiraatio iskee. Niin se on se inspiraation jälkeen, se punkku. Se on se tekosyy, mitä ne sanoo aina, joo. Pitää käydä handeliset. Mutta onko se niin vai voiko ihan vaan perselihaksilla, että kun tarpeeksi kauan tekee, niin jossain vaiheessa ne padot vaan aukeaa? Niin, no se on vähän niin kuin höpöttäminen. Tiedätkö, että ei aina lähde. Läppä ei lennä aina, vaikka olisi niin kuin läppä miehiä. Ja meitsi ei ole. Mutta siis se on vähän, mä uskon, että kaikista paras tapa, no taiteessa varmaan elämässä noin muutenkin on se, että sä pidät niin kuin silmät ja korvat koko ajan. Eli työstää koko ajan kaikkea alitajuisesti ainakin. Koska mä oon huomannut, parhaat duunit yleensä tekee niin kuin yöllä, kun sä nukut. Että sä käyt jotain juttua läpi, jotain musajuttua, vaikka teet sitä otsa hiessä. Ja et ole varmaan oikein, mihin suuntaan se menee pälä. Mutta sitten se on aivan selvää seuraavana päivänä tai seuraavana aamuna, kun herää. Että tietää, mihin mennään. Mä luotan siihen, että pitää antaa asioille tilaa ja niin kuin aikaa tavallaan jyssyttää tuolla jossain sisimmässä. Ja sitten se, että pitää koko ajan niin kuin valmiina. Koska musiikki ja inspiraatio mun mielestä ne on, ja hienot asiat elämässä on muutenkin, ne on niin kuin assosiaatioita. Se on niin kuin, siinä on niin kuin synergiaa ja synestesiaa ja vaikka niin kuin, sä löydät outoja yhtäläisyyksiä ja outoja uusia sävyjä ja tiedätkö, aurinko laskee tietyllä tavalla ja sä oot just ajatellut jotain tai puhunut jotain, niin sitä kautta syntyy vähän niin kuin tuoksut keittiössä. Et se on semmoinen niin kuin, se on musta ihastuttavaa. Ja tietysti mä oon niin laiska ihminen ja mulla on ollut tämmöinen mahdollisuus, että mun ei tarvitse tehdä niin kuin aamusta iltaan duunia, niin mä oon pystynyt ikään kuin herkistymään vuosien aikana tällaisille asioille, mikä voi kuulostaa ihan niin kuin tilpehööriltä muille, mutta mulle se on tärkeää, että semmoinen niin kuin, tavallaan herkkyys ja semmoinen niin kuin yrittää olla särmänä. Ja siksi se lähteekin lapasesta, kun lähtee sitä rokkaa tuonne noin, niin sitten on käsi maassa helposti, kun se nollaaminen vaatii ihan eri menoa. Niin, ehkä se on se, että kun on intohimoja, kyllä. joista yksi saattaa olla myös esimerkiksi kaljan juominen. Niin, no joo. En mä tiedä kaljan juominen. Se on, mun mielestä kaljan juominen se on rokettirolli ja sitten se on niinku yksi harvoin, että aina on niinku sosiaalisia juttuja. Et silloin kun mä olin 14 tai jotain, niin mä kävin niinku McDonaldsissa juomassa kahvia friendien kanssa. Mutta sen jälkeen niin kahvilla käynti ihan perseestä. Sitten niinku safkaaminen helvetin kallista ja sitten stadin raflat on nähty tosi nopeasti. Ei niin, etteikö siellä olisi hyviä, mutta tämä on kuitenkin aika pieni kylä. Ja kyllä jotenkin, Bisse myös yhdistää kaikki ihmiset. Siinä on vähän niin kuin musa kanssa. Et se on ihan sama, mitä sä teet, niin sä oot siellä kuppilas. Että oot sä putkimies tai muusikko tai poliitikko tai mitä tahansa. Sä oot saman pöydän ääressä, juot samaa litkuu ja sä oot ihan yhtä tyhmä kuin kaikki muutkin.
Ja se siinä on ihanaa. Mutta se on myös, niin kuin ehkä itsekin olet joskus huomannut, niin se on väsyttävä elämäntyyli, jos sitä liikaa harjoittaa. Että se on niin kuin vuoroin vieraissa. Juuri näin. Ja niin kuin yleisesti tiedetään, niin itsekin olet käynyt ihan niin kuin katkaisuhoitolassa, niin missä vaiheessa tuli se fiilis, että ei vittu, ei tämä nyt näin voi jatkua? No mulla tuli niin kuin haanurista ja suusta tuli blodaa, tai silleen, että niin kuin kummastakin päästä verta jatkuvasti. Mä ajattelin, että tämä ei hirveän hyvä homma. Ja sitten mä kävin lekurissa ja sanoin, että nyt katsoo jotenkin lepää. Se on, siis, mä uskon itse, että kyllä mä hörpin aika paljon, mutta en mä niinku ole ollut pahimmassa päässä koskaan. Musta tuntuu, että mulla on aika paljon liittynyt tuohon niinku depis ja stressiin ja sellaiset niinku, tavallaan, ei mene henkiset ongelmat, se on tyhmästi sanottu, hengelliset ongelmat ehkä. Näin tällaisen saatanan palvojana. Niin saatana ei tullut, kun mä halusin. Niin, kyllä se masentaa. Kyllä se syö miestä. Niin musta tuntuu, että se oli niinku väsymystä. Se tapahtui silloin, kun mä hyökkäsin sinne Elbaamaan, niin meillä oli pitkä levy, yksi suhde oli mennyt niin kuin vituralleen ja monta asiaa, niin kuin yleensä asioilla on tapana, niin niistä tulee sellainen klöntti. Tapahtuu monta negatiivista asiaa samaan aikaan, sitten on vaan pakko jaksaa. Pakko tehdä levyä, pakko mennä studioon joka päivä. Sitten kun sulla tulee sitä pakkoa riittävän kauan, niin jokainen pragaa jossain välissä. Tai jokainen löytää tavan hallita sitä. Ja mä en löytänyt mitään muuta tapaa kuin niinku vetää bissejä. Sitten väliin mä en juonut bissejä, väliin mä join sitä bissejä. Sitten jossain välissä vaan niinku kroppa ja sitten niinku aivot sanonut box. Ja sitten mä sanoin Sepolle, siis Westeriselle, meidän managerille, että jos on joku mesta, että viittikö se jeesaa, että, niinku, että löytäisi jonkun paikan. Että olisi nyt hyvä ihan vaan sen takia. Että se, totta kai se oli tärkeää, että mä en niinku ryypännyt siellä, mutta mä uskon, että yksi tärkeämpi juttu oli se, että, oli niinku, että kännykkä ei soinut, että niitä ei saanut käyttää. Ja sä oot niinku oikeasti veks sellaista jatkuvasti niinku pimpelipom kantaa joka asiaa ja kaikki soittaa, nyt pitää tehdä sitä ja tätä, mikä on ihastuttavaa, mutta mä en pystynyt handlaa kaikkea sitä. Mulla on vaikea ollut aina, mä en osaa koskaan lopettaa ajoissa mitään. Se on aina ollut mun niinku semmoinen hyvä ja huono puoli. Että kärsivällisyys kestää ja keskittyneisyys kestää tehdä. Jos se on hyvä asia, niin silloin se on hyvä juttu. Mutta kuka sen nyt määrittelee? mikä niistä nyt on niin hyvä. Näin juuri. Paljon siinä on sitten ollut myös sitä painetta, että kun kuitenkin bändin henki löytyy aika vahvasti suhun, että siinä on sitten myös ne kaikki muut ihmiset, jotka ikään kuin on riippuvaisia siitä, että sä pystyt toimimaan. Ehkä jotain alitoista, koska loppupeleissä on muistettava, että tämä on vaan rockibändi ja se, että eihän millään mitään väliä. Se on niin loppupeleissä, koska jos sä alat miettiä, että kuka on vastuussa kenestäkin, sitten voidaan alkaa miettiä sitä, että onko muusikko vastuussa yleisöstään, niin kuin, että mitä sä laulat ja pälä. Eihän siinä ole mitään järkeä, onko kirjailija vastuussa siitä, kuka lukee sen kirjoja, niin ei se mun mielestä jotenkin, se alkaa mennä sellaiseksi pyörittelyksi, että sitten sä et pääse enää niin kuin himasta ulos, jos sä alat miettiä niin kuin noin pitkälle. Et kyllä pitää olla vähän sitä semmoista niin kuin popeda-henkeä. Niin kuin, legendaarista popeda-henkeä. Niin, silleen, että antaa mennä vaan ja tiedätkö niin kuin kaasua. Nyt Jotenkin noin sun suusta se kuulostaa entistä hauskemmalta. No aina tollainen. Silloin kun te aloititte, niin siinä tuli aika nopeasti semmoinen tiukka nousu, niin nyt vuosien jälkeenpäin, niin asteikon leveästä 10 paljon nousi kusipäähän. Mä en usko, että kusi nousi päähän, mutta mä vaihdan vähän tällainen snadisti. Mutta siitä tuli niinku, mikä se sana on niinku, se on huomaamaton. Ei huomaamaton, se on semmoinen, että sua ei huomata. Mikä se on, mitä mä ajan takaa, suomenkielinen sana? Semmoinen, että mä en huomannut ihmisiä ympärilläni. Eli kun sulla menee niin helvetin kovaa, niin sä niin meet koko ajan vaan eteenpäin. Ja sä oot koko ajan, varsinkin kun on nuorena, sä oot koko ajan adrenaliinia. Sulla ei ole krapulaa mistään, sä pystyt niin olemaan nukkumatta helvetin pitkään. Sä oot koko ajan skarppina, sä pystyt tekemään helvetin juttuja. Sehän on niin nuoruudesta tosi nastaa. Ja sitä kesti pitkään. Ja kyllä sitten jotkut niin oli loukkaantuneita ja tolleen, mutta sitten jotkut taas niin antoi vaan mennä. Näki sen, että okei, nyt on joku projekti käynnissä tai joku juttu. Että antaa sellainen Tasmanian pahlan, että antaa mennä vaan. Et jos se on... Siis en mä mun mielestä ole hirveästi mitään niin frendejä, mitään school-frendejä unohdellut tai hirveästi käyttänyt statusta. Niin paitsi Lost and Foundin ovesta, me päästiin aina sivuovesta ineen legendaarisessa Lost and Foundissa. Mutta se oli ihan siis... Me tuotiin kyllä rahaakin sille talolle, joka päivä se koko ajan. Niin, että se on kyllä maksettu se sisäänpääsy. Joo, ja me oltiin siis kyllä ihan vippejä, oltiin oltu 100 vuotta. Antto oli myös siellä duunissa ennen kuin se oli Lost and Found. Se oli Hottamota Jatsklubi. Ne on tällaisia kytkyjä tuonne Helsingin muinaisen ravintolameininkiin. Muinaiseen ravintolamaailmaan. No niin se pitää varmaan kysyä joltain toiselta, siis se kusishow, että onks vai eiks.
En mä tiedä niin kuin. Missä vaiheessa huomasit, että hitto, tässä on mennyt vuosia vaan nimenomaan niin sille tukkaputkella, että tuliko semmoinen, että hitto, mitä tässä on oikein tapahtunut viime vuosien aikana? Joskus sen rehabin jälkeen, kun siihen oli pakko niin kuin pysähtyä tavallaan. Eikä se nyt tämä kaikki ei liity missään nimessä niin kuin juomiseen. Että vaan semmoiseen tavallaan, niin kuin just se tukkaputkella on hyvin sanottu semmoinen, että se on niin kuin lumipalloefekti, että se on lähtenyt rullaan, niin sitten se rullaa niin kauan, kun se pysähtyy johonkin. Ja niin kuin sillä siisti. Ja mullahan se pysähtyi ihan hyvää mestä silleen, että oli aikaa lepää ja niin kuin, sitten oli kuosissa. Sitten mä lähdin ekaa kertaa niin kuin rundaa ihan skarppina niin kuin maailmanrundia. Se oli kiinnostavaa, koska mä tavallaan näin elämästä niin kuin päiväpuolen, kun mä olin ennen nähnyt yöpuolen. Eli menin samoihin kaupunkeihin, mutta näki ihan eri asioita. Eli senkin oli hereillä päivällä. Joo, tai silleen niin kuin, joo, totta kai niin kuin kiinnostuksen aiheet on ihan erilaisia. Ja sitten ei jaksa istua niin kuin juomassa alkoholitonta Nikolaita, vaikka se on kuinka hyvää, niin juoda sitä niin kuin joka ilta olla tuolla kuppiloissa niin kuin hengaa. Niin. Siitä tuli automaattisesti se, että mä kävin jossain museoissa ja niin kuin dallailemaan ja tolleen. Bordeaux on niin kuin mun mielestä se selvinpäin oleminen on ihan perseestä. Mutta niin kuin me kaikki se hyvin tiedetään. Niin, mutta se on se balanssin hakeminen, sitä se elämä on kai sitten. Yrittää löytää sen, että paljon voi syödä suklaata ja tiedätkö, milloin alkaa tule finne. Missä vaiheessa, tai onko sulla ihan sellaista konkreettista hetkeä, jolloin tajusitte, että hitto, että tämähän lähtee, että tästä bändistä tulee jotain? Joskus silloin rehabin jälkeen. Sillä se on joskus, niin kuin, itse asiassa mä niin istahdin varmaan ekaa kertaa joskus 2010. Eli kun me oltiin rundattu Venus Doom-levy, ja mä olin ihan särmänä ja tolleen noin. Mulla ei ole mitään suhdetta eikä mitään, mä olin niin yksin himassa ekaa kertaa niin kuin helvetin moneen vuoteen. Niin koska sitten ehkä tiedät senkin, että jos ei dokaa, niin yhtäkkiä puhelinsoitot vähenee huomattavasti. Että sehän käy niin kuin automaattisesti myös. Koska no ainakin Suomessa on tapana, että mennään pelaa billistä ja juodaan muutaman bissä. Mutta sitten jos joku ei juo, niin sitten tulee aina semmoinen vähän sellainen ihme. Ei pyydetä sitä, kun ei se juokkaa. No ei mä tiedä, mutta se käy niin kuin automaattisesti. Et jotenkin. Ja kyllä mä hiffaan senkin, että jos haluaa lähteä nollaan, niin et sä pyydä jotain tyyppiä, joka tulee, niin kuin, et sä lähde niin kuin Anssi Kelakaan nollaan. Ainakaan mä en lähde. Hyvä basesti muuten. Mihin me jäätiin, anteeksi. Niin se, että... Niin se, että pysähtyy niin. Tai silleen, että hiffaa, niin kuin, että menihän tässä nyt kiva. Ei sitä hiffauksesta tekee. Sä oot koko ajan siinä niin kuin prosessissa, ja se prosessihan ei lopu. Se ei ole niin kuin, no, mä aina sanon, niin kuin, on koirien vuodet ja ihmisten vuodet, että muusikoiden vuodet on aina niin kuin, ne on levytyssykleissä. Levy on about kerran 3 tai 2 vuodessa. Niin se on se sykli. Sitten se niin kuin aina tavallaan loppuu ja alkaa uudestaan. Se on hyvin eri, koska siihen ei mitkään joulut ja mitkään muut ei vaikuta. Sä oot koko ajan sun pää on niin kuin siellä. Siinä kyseisen levyssä ja sen konseptista ja sen rundaamisessa ja sen biisien toistamisessa. Ja musiikissa on kyse paljon niin kuin repetitiosta, siinä on paljon toistoa. Niin siitä ei pääse irti millään tapaa. Ja kun tämä kyseinen levy Venus Doomisen turneeraaminen oli ohi, niin sitten me oltiin hetki niin kuin paikallamme. Ja mä aloin taas värkkää musaa, mutta se oli semmoinen, että oli mitä vittua tässä on tapahtunut. Mitä mä oon tehnyt viimeisen 10 vuotta? Joo, tai silleen, että se on vieläkin vaikea hahmottaa. Ei niin, että kyse ei ole siitä, että etteikö muistaisi tai kyse ei ole siitä, että kaduttaisi tai jotain muuta, vaan sillä että ei välttämättä tunnista sitä hahmoa, koska mutta hiffaa ihan täysin, mikä siinä on ollut meno. Siis se, että jos sä innostut jostain, jos sä oot intensiivisesti jossain messissä, niin mun mielestä se on ihana olla kuin Vermon ravihevon läpät silmillä, niin että millään ei väliä maailmassa kuin sillä asialla. Mutta tämä on just se taiteilijaluonne, että ikään kuin, normaali ihminen, jolla on asiat hyvin, niillähän on usein hallussa, niillä on se balanssi. Että on silleen, että okei, tämä on helvetin kiva juttu, tämä Xboxin NHL-game, mutta mulla on myös nämä lapset. Näissä musahommissa on taas silleen, että ei mulla ole haistakaa kaikki pittu. Mulla on tämä homma ja muu ei kiinnosta. Joo, tai siis, ja sehän varmaan liittyy siihen kusipäisyyteenkin. Että tavallaan, että se tulkitaan siinä, että sä voit toisella tavalla nähdä, että on hirveän lievänä, hyperlievänä jonain Aspergerina. Että tuossa on joku, tiedätkö, semmoinen ADHD:lla ja sitten just jollain lievällä autismilla jotain. Sä pystyt keskittymään johonkin asiaan niin, että sä unohdat koko maailman ympärillä ja millään mitään muuta väliksellä yhdellä asialla. Se voi olla monimutkainen asia tai hirveän simppeli asia. Mutta yleensä muusikoilla niin on huomannut tuon saman. Ja varsinkin sellaisille, jotka tekee musaa, niin että pystyy pääsemään tavallaan ajatuksiensa kautta johonkin toiseen tunnetilaan. Näyttelijöillä on välillä sama. Koska niitä pitää pystyä kontrolloimaan noita juttuja hyvin eri, mutta mä oon jotenkin musta näyttelijät todella epäilyttäviä ollut aina. Mihin tämä perustuu? On epäilyttävää se, että sä treenaat tunnereaktioita ja muita.
Ja kyllä mä oon tavannut tyyppejä, jotka käyttää sitä hyväkseen niin kuin ihan siis... Häikäilemättä. Ei se nyt välttämättä, sellaista, niin kuin, ei se mitään pahaa tehdä, mutta se on silti epäilyttävää. Moni voisi sanoa ehkä myös muusikoista ihan samaa, aika epäilyttävää sakkia. Ehdottomasti, mutta eri syistä. Hyvin eri syistä. Onko teillä... Meillä on se haju. Haistaa jo nurkan takaa. Just näin. Nyt se tulee. Muusikko on niin tulossa. Onko teillä porukat ikinä sanonut sulle, että olisiko pitänyt pikkuhiljaa leikata tukkaa ja mennä oikeisiin töihin? Kyllä ne halusi, silloin kun mä oon junnun, niin ne halusi, että mä olisin käynyt skoolet loppuun, mikä on ihan ymmärrettävääkin silleen, että kun on koulussa, niin olisi se ollut järkevää. Mä olin Käpylän iltaoppikoulussa. Muun muassa Petri Valli oli silloin siellä, legendaarinen. Ja Linde oli meitsin kanssa, se oli hyvä, me mentiin lepakkoon katsoa Kingston Walliin, niin Petri Valli, Stara käveli ohi. Ja sitten sanoi, että hei jätkätä, minkä biisin te haluatte kuulla? Ja sitten mä sanoin, että Two of a Kind. Se oli okei, hyvä valinta. Ja sitten soitti se, mä muistan sen ikuisesti, se oli hyvä keikka vielä. Me ei päästy Tavastilla silloin, kun oli freakout-klubeja, niin ei ollut ikää. Mutta se jäi kesken sitten. Se vaan jotenkin ei jaksanut. Tuli musa ja tuli bändi ja jotenkin halusi keskittyä tähän näin. Niin sitten jotenkin, kyllä mutsi ja faija respektoista, koska mä olin ihan kersasta asti varmaan 7-vuotiaasta asti suurin piirtein just opiskellut musa, ollut musiikkiluokilla ja käynyt sitä Popiats-opiston sitä niin kuin koulupuolta ja ties silleen, että mä oon niin kuin semitosissani. Niin ne halusi varmaan niin kuin antaa mulle mahdollisuuden katsoa sen kortin. Ja se on vaikea katsoa se kortti, jos pitää A tehdä päivätöitä tai B opiskella samaan aikaan. Jotkut pystyy senkin handlaamaan, mutta se täydellinen omistautuminen, oli se ala mikä tahansa, on mun mielestä kuitenkin fiksua. Onko sä itse ikinä niin sekuntiakaan ajatellut mitään muuta vaihtoehtoa? Ei, mutta kun mä en miettinyt, että tulee vaihtoehto pohjalta, koska se on just se juttu, niin kuin, että sehän on tavallaan se taika tai se hienous siinä, että se ei ollut päätös. Joku voisi sanoa, että se on niin kuin kohtalo, jos ollaan tällaisia oikein niin kuin dramaattisia. Mutta se on asia, mitä on vaan tehnyt automaattisesti. Jotenkin mä oon aina tykännyt musiikista ja mä oon ollut niin kuin fani ja sitten jotenkin musiikista löytänyt lohtua ja sitten on löytynyt niin kuin, tavallaan elämän värien kirjo siitä, tiedätkö, että jotenkin se musa ymmärtää, kun on huono fiilis ja se musa ymmärtää, tai se vahvistaa tunteita ja se niin kuin värittää elämää tai jotenkin, värittäminen on väärä sana, mutta se on ollut hyvä kumppani. Ja se on ollut automaattisesti siellä koko ajan ihan pienestä asti ja se, että saa niin kuin olla, se jotenkin, niin kuin sanoin, se on jotenkin automaattista, että ei sitä ole missään välissä hirveästi miettinyt. Sille ei joutunut päättämään, että nyt minusta tulee ammattimuusikko. Niin. En ainakaan muista, että olisi ollut sellaista hetkeäkään. Mutta mikä oli se ensimmäinen semmoinen biisi tai musiikkikokemus, joka jäi jotenkin lähtemättömästi mieleen, että tämähän on hieno homma? Mä en oikein muista, kun mä olin ihan pikkunen. Mutsi ja faija kuunteli paljon musaa, niin kuin Tuomari Nurmioon ja Baddingia ja sitten jotain niin mustaa vanhaa niin bluesia ja ton tyyppistä juttua, mutta sieltä ei tule mitään, niin kuin, jotain kuvia, missä mä rämpyttelin jotain akustista skebaa. Ja sitten yksi serkku Mika, niin se soitti skebaa ja se heitti mulle yhden Ibanetsin. Sitten se meni kieli poikki, niin mä luulin, että se kitara on rikki. Ja sitten mä olin nähnyt Kissin, sen Japanin 77 videon, niin sitten mä kelasin, että okei, että kun sitä on rikki, niin pannaan paskaksi. Sitten mua harmitti. Se oli hyvä skeba vielä. Rokkitähden elkeet silleen ihan niin kuin pienestä pitää. Ei se jätkiäkään, hei, nyt laita rikki tästä. Kaikki menee pihalle. Ei tämä mekään niin helposti. Miten toi Paul Stanley saita? Mutta ei mä tiedä, vähän samalla kuin jengi sekoo johonkin, tiedätkö, Taru Sormusten herrasta tai nyt vaikka tuohon Game of Thrones-osastoon. Se on niinku, se on toinen maailma. Ja se oli aina siis mun mielestä joku pelkkä juliste, joku Kiss juliste, niin se oli silleen, että tää on niinku toinen meno. Niin kuin se onkin. Niin. Monella tapaa. Ja myöhemmin hiffannut, että ei se olekaan. Itse asiassa. Niin, tai siis silleen, että ne on kuitenkin tyyppejä vaan, ja joku kenekin on kova businessmies, ainakin omien sanojen mukaan. Niin jotenkin se on automaattisesti. Mä muistan jo yhden friendilla oli Iron Maiden julkaisen Eddie. Niin mä pelästyn, mä näin painajaisia, siis, mä olin joku 5-vuotias ja muuta. Niin se on aina ollut jotenkin se rokki, ja sitten varmaan se, että kun se pelottaa, sama kuin pojat dikkaa yleensä jossain tietysti iässä katsoa niin kuin kauhuleffoja. Että siinä on joku niin kuin jännä siinä, että sua jännittää. Ja sitten varsinkin se, että sä niin kuin spräädäät frendeille, että ei tää missään tunnu. Vaikka niin kuin, tiedät, kusi valuu laihetta pitkin. Pakko olla vähän kovempi kuin ne kaikki muut siinä samassa porukassa. Mutta että se on varmaan, se on osa varmaan siis todellisuuspakoa ja sitten sitä, niin kuin, koska maailmahan on ihan paskapaikka ja harmaa. Ja ei tänään, tai nyt on niin kuin aika nätit säät ollut, mutta kyllä tiedät mitä meinaa. Jengi kaipaa niin kuin pakoa, diiot, kaikki nämä lohikäärmeet ja muut. Niin se on niin kuin, se on eri, aivot menee ihan eri paikkaan.
Sitten jaksaa taas tätä paljon paremmin. Jaksaa käydä koulussa. Voisin kuvitella, että kun on vetänyt esimerkiksi sen parin vuoden rundin, vaikka siinä nyt välillä käydäänkin kotona, että siinä elää kuitenkin tietynlaisessa kuplassa, niin kuin kova rundilta paluu masennus sit iskee, kun tajuaa, että seuraavan kerran mennäänkin sen jälkeen, kun seuraava levy on valmis. Tuleeko se, että vittu vessassa ei ole paperia ja kukaan ei tuonut sitä sinne? Ei, mun mielestä se on hauskaa, koska sä huomaat itse, että ihminen on niin tottuu hirveän nopeasti erilaisiin niin kuin rituaaleihin tai tottuu tuollaisiin juttuihin, vaikka että sulla on vessapaperia koko ajan tai pyyhkeet on niin kuin kuivia ja puhtaita. Niin, kun menet himaan, niin kaikki on päinvastoin. Mun mielestä se on taas hirveän hauskaa. Sä niin voit repeillä itsellesi, että ei helvetti. Ehkä nuorempana oli silleen, että ei perkele, tää on ihan hirveetä, että nyt taas takas sinne Holiday Inniin. Mutta se rundi ei lopu, sitä mä just meinaan, että se, niin tämä liittyy siihen pysähtymiseen. Että se eka ehkä pysähtyminen, se, että hiffasi, että okei, ne latteetkin pitää pestä, ne oli just 2010. Että se on ihan hyvin, jos mä oon syntynyt 76. Joo. Niin, ja taas palataan siihen hajuun. Niin, kyllä, joo. No, lattiat riippuu lattioista, mutta joo, siis ei runnit paljon ihan easy biisi. Jengi jotenkin sanoi, että se on jotenkin vaikea. Se on semmoinen 80-luvun juttu mun mielestä, että siitä puhuttiin, että on tosi vaikea, että sä pyörät niinku ympyrää kotona kello 11, kun alkaa keikka normaalisti. Niin. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä sillä, että sä pääst niinku himaan, niin sä nukut. Koska bussissa ei pysty kuitenkaan gojaa, se unenlaatu ei ole samanlaista. Ne hotellit on yleensä, koska varsinkin näinä päivinä, kun säästetään kaikessa, koska musa ei myy, niin hotellit on aika perseestä. Ja sit sä et näe rundilla mitään, koska ne hotellit on vielä niinku perseessä. Vielä sen lisäksi, että on perseestä. Koska jos ne on jollain halvemmalla alueella jossain veks niinku ytimestä, New York on hyvä esimerkki. Et se nyt on yleensä aina semmoinen, että me niinku käytetään vaikka omaa hilloa, että saa olla Manhattanilla. Koska sinne on vaikea ajaa bussilla, mutta se on sen väärti, jos siellä on yhtään aikaa. Se on kuitenkin kiva kävellä sitä läpi ja sitten rundilla ei ole aikaa yleensä enempää kuin 2-3 tuntia päivällä. Niin se, että jos sä oot jossain Hevonkuusessa, niin siihen se aika sitten menee. Niin, siinä, että sä pääset sinne jonnekin, missä on jotain, sit sun pitää lähteä saman tien takaisin, niin ei se nyt ole silleen ruusun terälehdillä tanssimista jatkuvasti. Välillä sitäkin, mutta kyllä se alkaa tulla tämmöisiä rutiineita ja niin kuin hyvässä ja huonossa. Teidänkin rundeilta liikkuu paljon hyvinkin legendaarisia tarinoita kaiken maailman kakkakepposista, mutta paljon se meininki on rauhoittunut? Kakka ei ole lentänyt varmaan, en mä siis tiedä. Siis pitää muistaa, että silloin kakkakepposet ja mitkä tahansa kepposet ja hirveä dokaaminen ja muu, niin sehän on sitä niinku, kun eka kertaa jätkä pääsee veeksi niinku niistä päiväduuneista. Meillä oli vielä loppubändi oli päiväduuneissa. Silloin Migi oli niinku Stadin puutarhaosastolla. Et se niinku keräsi koiran paskaa ja ajoi noita niinku pensait tuolla noin. Ja sitten se soitti niinku viikonloppuna bassoa rockibändissä. Niin sehän niinku vaihtuvuus on ihan eri. Niin totta kai sä päästät kaiken irti. Niin se oli ihan loogistakin, että mä en toi mitä Tiina Vuorinen, entinen Weldan, nykyinen Redberry, eli meidän keikkamyyjä, niin mitä Tiina kesti meitä. Että onhan sillä tietysti sehän kesti myös Hanoi Rocksit. Eiköhän siinä ole aika paljon jo nähty ennen teitäkin. Ehdottomasti, mutta kyllä välit se tekee ikävää se, että ai, pitäisi vielä Tiinalle taas kukkia. Mutta niin siis täyttä sikailua se on vielä nykyäänkin, mutta se on ehkä enempi verbaalista. Eli se huumori, niin kuin, tiedätkö, se on semmoista niin kuin mentaalista kärpästen herruutta. Semmoista, kun sut laitetaan niin kuin 5 tyyppiä, jotka on tuntunut toisensa niin kuin ikuisuuden. Laitetaan kertoa samoin vitsejä 4 miljoonatta kertaa siinä samaan busaan, mikä haisee ihan hirveälle. Ne läpätakaalla ei sellaisia, me jouduttaisiin varmaan vankilaan suoraan. Siis ilman mitään lähtöruutuja, mitään. Suoraan niin kuin sinne kaltereiden taakse ja pitkäksi aikaa, jos nämä niin kuin läpät tulisi julki. Eli suosittelen lämpimästi, että laittaa sinne joku salakuuntelulaitteen. Ei se niin kiinnostavaa ole, mutta siis sanotaan, että no varmaan sä sanoisit, että jutut on aika väsyneitä. Mutta se on siis, että on se nyt härskiä. Ja sitten kyllä nyt jotkut jaksaa väliin käydä ulkona ja tolleen noin. Kaikkea, kyllä mäkin olen sekoillut tuo vaikka mitä. Kaikki on hauskaa. Onko mitään, mikä jättäisit tekemättä? Niin, sitten voidaan lähteä filosofisesti siihen, että onko kaikki ne pitänyt tehdä kaikki ne, mitä voisi ajatella niin kuin erillisenä tapauksena, että olisi hyvä jättää tekemättä. Että onko se kuitenkin johtanut tähän pisteeseen, mikä on kuitenkin fantastinen. Ei, mutta tiedän, mitä mä ajan takaa silleen, että vaikeuksien kautta voittoa ja sitten niin kuin muokistahan oppii välillä ja välillä ei. Mutta mutta siis eihän tuossa mitään.
No mä siis sellaisia tietysti, niin kuin, että no itse asiassa ei. Mä aloin spekuloimaan sitä, että olisiko ollut pitänyt olla enempi kotona tai tiedätkö, jotain tehdä. Sitten toisaalta ei, koska se, että jos sä rajoitat itseäsi, että jos sä oot metsän villipeto, niin miksi sä haluaisit kahlita itsesi tähän urbaaniin helvettiin? Oi vittu, mikä filosofia. Itse asiassa kutsutaan meidän mutsikoiraa tai mutsifajan koiraa niin metsänpedoksi. Se on sellainen pieni Yorkshiren terrier. Ei kun Norfolk, alle vuoden ikäinen. Olavi on sen nimi. Olavi. Oh, se on metsänpeto. Mutta se nimenomaan, se vaan, että tämä on tämmöistä ikuista, tämä on niin tällaisia itse tulee pohdittu just sellaista tavalla, että kuinka vapaana pitää olla tai vapaaksi pitää päästää itsensä, niin kuinka paljon kakkaa voi tavutella seinillä, niin, että sä oot niin oma itsesi. Teet niitä asioita, mitä sä itse haluat olla niin, että sä pystyt tunnet niin olos vapaaksi niin, että kuitenkaan sun ette istua Pasilan putkassa joka ilta. Kerran 10 vuodessa ihan all right. Se on ihan ok. Mutta niin kuin mainitsitkin Tiina Vuorisen, mutta myös Seppo Westerinen on tehnyt teidän kanssa tosi pitkään duunia. Joo. Niin kuinka tärkeä apu nämä ihmiset oli varsinkin silloin alkuvaiheessa? Heillä molemmilla oli kuitenkin aika paljon kokemusta ja kaikenlaisesta orkesteritoiminnasta. No nyt on muistettava tietysti se, että pelkästään siis hengailun lisäksi, niin siis Tiinahan myy myös keikkoja. Sehän on orkesterilla aika välttämätön juttu. Se on ihan kiva lisä. Ja Tiinalla on niin tosi paljon kokemusta. Sitten se on siinä hyvä tyyppi, ollut aina, että se on hirveä streitti. Ja sitten se on silleen, että se ei kato mitään. Että jos niin kuin joku alkaa, niin kuin, sama Ögien kanssa, niin kuin, että jos joku alkaa silleen, niin kuin rinta alkaa mennä rottingille, vähän silleen väärää styliin jossain välissä, niin se ottaa kaulimen käteen hyvin nopeasti. Ja se on niin kuin Tiinassa on tosi tomera. Ja se on hyvä. No itse asiassa varmaan Tiina Vuorinen on se syy, miksi no ei pidä paikkaansa. Mä meinasin, että ei kusi on noussut päähän, mutta mä olen miettinyt kaikkia sen bändeissä. Mä olen miettinyt, että no on siellä pari tapausta. Vähän lorisessa korvasta tulosessa vääntäisi, mutta silloin täällä, mutta se kuuluu asiaan. Mutta joo, Tiina on ollut, ja siis moraalisen tukena totta kai, ja sitten silleen, kun on junnuna, niin on hermona. Ja ei oikein tiedä, miten tämä menee ja muuta. Niin totta kai se Tiinahan on frendi, että se on vaikea eriyttää tätä. Sehän on meillä ollut ihanaa meidän bändin kanssa, että ne ihmiset, kenen kanssa tekee duunia, on hirveän paljon ollut niinku kavereita. Tuottajista on tullut kavereita ja me hengattiin paljon levyyhtiötyyppien kanssa myös. Ja Silkehän oli meidän kanssa helvetin pitkään. Niin kuin, sehän blokkasi meidät Saksaan. Me oltiin Lepakossa, soitettiin ja se oli katsomassa sitä ja sitten se vei niin kuin, tavallaan eka EP Saksaan. Ja sitä kautta lähti sekin. Ne on kaikki ollut, siinä on vähän sellaista taikaa, että se ei ole pelkkää businesta, mikä on tosi kiva. Ja Sepollahan tietysti se, että silloin ei kellään mitään haju varmaan vieläkään, mitä niin kuin sopimukset pitää sisällään. Että se on niin kuin helppo, sun on helppo lukea sopimus, ja sitten katsoa, että okei, tämä prossa, niin kuin, että okei, että jos sulla ei mitään referenssipohjaa, sulla ei mitään, niin kuin, että onko 4 pinnaa hyvä pinna vai huono pinna. Mitä ne vähennykset on siitä? Tietysti tätä osastoa, mitä niin kuin, totta kai itse oppii pikkuhiljaa siinä samalla niin kuin vieressä. En mä osaisi niitä katsoa läpi, mutta että on semmoinen kokonainen, niin kuin, mikä visio on väärä sana, mutta semmoinen niin kuin... No näkemys. Näkemys, joo. Näkemys siitä niin kuin kokonaisuudesta, miten kaikki... Siinä Seppo on helvetti hyvä. Ja sitten se dikkaa tehdä sitä. Sitten Seppo on helvetti hyvä tekee rundien routtauksia. Se dikkaa tehdä niitä ulkomaiden, että miten kuljetaan paikasta A paikkaan B. Se on sille semmoinen, niin kuin, että se polttelee röökiä ja istuu läppärin ääressä ja pohtii, että mitenkään tuosta nykistä kannattaisi mennä tuonne. Se on hieno chiga. Se on hieno mies. Paljon kerrotaan tarinoita nimenomaan suomalaisista bändeistä ja varmaan tapahtuu ympäri maailmaa just se, että ne ensimmäiset sopimukset on ollut aivan perseestä ja siellä on niinku todellakin pistetty anaaliin ihan huolellisesti silloin alkuvaiheessa, niin paljon tuossa on ollut ihan tuuria. Tahtomatta. Niin tahtomatta. Paljon tuossa on ollut myös tuuria, että on löytynyt ne oikeat ihmiset, että ei ole ihan täysillä huijattu. Mä olin silleen aika täynnä itseäni aluksi kuitenkin, että olin sitä mieltä, että pitää olla kaikki näpeässä. Että niin pitää jotenkin, että ne on niin tärkeitä. Asko oli varmaan se syy, miksi me Tiinalle päästiin. Me tuli eka EP ja sitten ne niin sanoivat, että niin, että pitäisi olla keikkamyyjä. Sitten oli, että joo, niin pitäisikin olla. Ja sitten ei ollut mitään tietoa ja Tiinasta tuli vaan puhetta ja sitten me käytiin moikkaa ja se tarjosi pullat, muistaakseni. Se on hyvä. Pätkä taas puhui silloin niin kuin pokkaa. Se oli mies vanhin, niin se oli silleen, se otti tilanteen haltuun. Me oltiin muut silleen nyhjätettiin nurkas, kun Tiina on niin lataajat. Ja sitten mä olin, Hanne teki sitä ja sitten Dave teki tätä. Ja otin, että okei.
Sori, mä unohduin tuohon vanhaan muistoon. No, mutta se on aivan hyvä muisto. Mut niin, no, mulle, ehkä muille. Niin kun oli ne oikeat tyypit, että tosiaan... Joo, mutta meillä on siis... Meillä sanotaan, että Flaxi alkoi suht ajoissa silleen, että oli muitakin lafkojen kanssa puhetta, mutta Askohan piti hirveän hyvää huolta, siis Kallonen. Me oltiin Terrierillä, eli niin kuin Suomen BMG-alalafka silloin, jonka Katja Stoll perusti. Ja Katja oli taas niin kuin jeesamassa ihan törkeästi kaikissa niin kuin promohommissa ja mitä telkkarissa ja mitä radio. Se on semmoinen, niin kuin se otti tilanteen haltuun, se on hyvä tyyppi. Niin, meillä oli tollaista jeesiä, meillä oli niin kuin Flaxit ihan niin kuin, tavallaan ennen Seppoa ja Tiinaa ja tolleen. Sai vähän niin kuin silleen hahmottaa, että mistä on kyse. Että ei kyse vaan niin kuin pääsee tavastias niin elämään ohi, vaan silleen, että ne potki hanurille ja että tekee lisää musaa. Loppupeleissä kuitenkin muistettava se, että me ollaan muusikoita, niin parasta, mitä me voidaan tehdä, on se, että me keskitytään siihen, mitä me NS osataan edes vähän, eli soittaa. Koska se on huomattu monen otteeseen, että jos yrittää tehdä niin kuin paljon, olla semmoinen niin kuin renesanssi äijä ja olla niin kuin oma managerinsa ja muu, niin kyllä se huomaa Rolling Stonesinkin outputti ollut aika hiljasta sen jälkeen, kun Mick Jagger otti tilanteen haltuun. Niin, tai tavallaan otti tilanteen haltuun. Kyllä se on kova vääntää, mutta no se siitä, mutta joo, ja sitten meillä oli siis suht hyvä flaksi, että ne ekat dealit ei ollut mitenkään ihan perseestä. Sitten ne oli sellaisia, että ne oli hirveän, että musta olisi tullut sainaa mitään ennen kuin ne kaikki, että me ei vedetty silleen. Mä olin lukenut jotain elämänkertoja tai jotain, niin sitten heti kun tuli joku diili, niin se oli mulle ehdottoman tärkeää, että joku ammattilainen lukee sen läpi. Ja ei vaan niin kuin lakimies, koska lakimiehet usein lukee vaan sen lakitekstin, että siellä ei mitään. Vaan just se, että sä saat niin kuin hiffaat sen, että onko tämä niin kuin pyydetäänkö tässä jotain aivan uskomatonta, mikä normaalisti ei kuulu asiaan, niin kuin esimerkiksi kustannusoikeuksia. Eli sanot kaikki sun teostot, niin kuin, se oli se vanha juttu. Ja nykyään se tuli uudestaan, kun ei mitään uutta auringon alla. 360 diilit, eli koska levyyhtiöt tekee vähän levymyynnistä. Niin, vähän kaikkea. Joo, niin silloin napataan joka puolelta vähän, mikä on siis se on täysin looginen niiden niin kuin perspektiivistä, mutta totta kai muusikolle kaikki kirpasee. Varsinkin silloin alkuvaiheessa tai niin kuin nykyäänkin, niin henki löytyy hyvin vahvasti suhun. Oliko se tietoinen päätös vai menikö se vaan niin, että media esimerkiksi kiinnostui niin kuin lähinnä susta? Joo ja ei ja melkein. Musta se oli silleen, että mä olin aika tomera. Silloin jätkät oli siis päiväduunissa. Ja mä olin se, joka niin kuin vei niitä demoja. Ja mä olin se, joka tapasi Askot ekaa kertaa. Mä olin hirveät niin 70-luvun super niin kuin, turkit päälle ja niin kuin platform bootsit. Ja menin sinne niin sekoille. Se olisi kyllä ollut näkyy. Just näin, harmi, että siitä ei ole mitään kuvia. Mutta silleen, ja sitten sama niin kuin tuonne Tavastille me päästiin ennen niin kuin tämä tavallaan oikea himo oli kasassa, niin minä, Mige ja sitten sen aikana rumpali Juippi, eli Sami Jokilehto, niin me treenattiin ja me säädettiin ja sitten rumpali vaihtoi taas ja päläpälä. Ja me soitettiin Tavasti alakerrassa, eli semifinaalissa, niin yksi uusi vuosi semmoisen esihimin kanssa ikään kuin. Ja muistan, että se oli vähän samanlainen presentaatio, kun se kasetti, missä on jotain liimattu siihen kanteen niin valokuviin, tai semmoinen valokuvakollaasi, mikä oli ihan käsittämätöntä. Me käytiin ottaa kertakäyttökameralta jossain niin Vantaajoen rannassa jotain kuvia niin yöllä. Mulla on jotain tällaista, ne on ihan törkeä hienoja. niin, mutta se, pointti se, että mä olin aina se säätäjä. Eli mä sääsin ne bändin niin hommiin, niin sitä kautta sit varmaan automaattisesti tulikin se, jolle että mulle eka soitetaan. Ja sitten ne haastishommat. Haastishommissa on aika usein myös se, että jotkut bändit tietysti tekee sitä, mutta se, että jos sun pitää aina rajaa 5 tyyppiä mestoille esimerkiksi, niin se on haastattelijalle ihan perseestä. Sitten se voi olla studiolla hankalaa ihan fyysisesti näitä mikkijuttuja, että onko tarpeeksi. Ja sitten on semmoinen juttu, mitä moni ei kelaa, on se, että se on levyyhtiölle hirveän paljon pienempi kulu, varsinkin kun lähdetään tekemään ulkomaista promoa, että on yksi tyyppi, kenen kanssa, niin kuin, mä hengasin siis Silken kanssa, siksi mä oonkin tällainen. Aivan. Silken kanssa pitkät pätkät, vedettiin niin kuin junalla pitkin Saksaa ja muuta, ja Migi oli kerran mukana, mutta sitten siinä tulee helposti se myös, että kun on laulunkirjoittaja, niin sitten siltä toiselta tyypiltä ei välttämättä kysytä niin kuin hirveästi mitään, se on helvetin turhauttavaa. Niin silloin me nähtiin sen tavallaan silleen, että mieluummin bändi, jos me lähdetään rundille, mieluummin bändi treenaa stadis, ja mä voin käydä tekemään sitä promoa. Koska kiekuminen on silleen, että se kiekuminen tulee siihen päälle. Se ei sinällään ole osa sitä niin kuin rytmiikkaa. Se on parempi, että bändi on hyvässä iskussa. Ja sitten tulee hyvä fiilis, että kaikki tekee jotain saman, puhaltaa samaa hiileä ikään kuin hiiles maahan välillä.
Too much information. Mutta totta kai, kuten sanottua, kun bändi suhun niin vahvasti henkilöityy ja oot levyjen kansissa, niin onko ulkonäköpaineita? Totta vitus, mutta niiden pitäisi kaikilla ihmisillä olla, varsinkin tällaisen niin semikeski-ikäisillä. Totta kai. Kyllä ihmiset haluaa aina näyttää hyvältä. Eihän siinä ole mitään niin kuin uutta eikä mitään pahaa. Kukin määrittelee itse sen, kuinka paljon haluaa nähdä vaivaa se eteen ja missä se raja piilee. Jos sä kelaat niin kuin mimmejä, varsinkin nuori mimme, niin sehän on järjetöntä. Se niin kuin energia varmaan ollut aina, mutta nyt jotenkin itse katsoo niin kuin vanhempana äijänä niin jotenkin silleen. Tuo nettimenoja, se on tullut mun mielestä sosiaalisen median kautta, että sulla on niin paljon vertailukuvia kohtia koko ajan niin kuin toi selfie-osasto. Että niin jengi niin alkaa kävellä silleen suut mutrulla tuolla niin kadulla, mikä on ihan järjetön. Ei sen Billy Idolikaan vedä koko ajan silleen toinen puoli huulassa niin bydässä. Että se on ihan normaali jäbä. Se olisi aika siistiä. Tavallaan joo. Sitten tuli vaan se kasvohalvaus aika nopeasti, mutta totta kai sitä yrittää. Me tehtiin se video sitä ABBA-hommaa varten. Niin me vedin 1,5 viikon vaahterasiirappi sitruunamehu paaston ennen sitä. Että kyllä tollaisia juttuja, en mä tiedä onko se kova juttu tai onko se paljon, tai onko se, mun mielestä se on aika paljon yhtä niin kuin videon varten, mutta pakkohan se on, kun totta kai pitää näyttää hyvältä, ainakin yrittää parhaan mukaan. Ja sitten se fuskaaminen, kaikista parasta on se, niin kuin, että sä oot oikeasti näyttää terveeltä ja muuta. Se on, ja sitten jätkille ei ole sitä niin kuin varaa tavallaan se sama, että sä pystyt meikkaa juttuun jemmaan niin paljon. Perkele. Syntynyt väärään ruumiiseen. Itse asiassa täällä sisällä onkin semmoinen 14-vuotias tyttö. No niinpä. Onko esimerkiksi jotain sellaisia vanhoja kuvia tai tuleeko katsottua silleen, että ai hitto, tässä vaiheessa muistankin, että rundia oli takana aika paljon, että onpa väsyneen näköinen. Ei. Mä niinku repäilen siis lähinnä niinku hyville ja huonoille muistolle, koska nämä kaikki osa sitä niin kuin isompaa kokonaisuutta ja mun mielestä aina isompia rundijuttuja. Ja muusikolle se on se, jos sä näet joku rundikuva, niin siitä tulee fiilis siitä koko levyn teosta. Se levy, mihin se liittyy, se sykli kautta se muusikon vuosi. Niin kyllä siinä yleensä on aina jotain hyvääkin. Että se on silleen, että ei saatana. Totta kai noit tulee, mutta niitä tulee kaikille. Sama kun sä katsot jotain vanhoja luokkakuvia tai jotain tollaisia, niin ainahan niitä tulee semmosia, niin kuin, oliko tämä nyt hyvä idea pitää tätä niin kuin pinkkiä, jotain lakosta paitaa päällä? Oliko nämä nappiverkkarit oikeasti joskus niin kuin trendikkäät? Niin just, niin kuin hiirenhäntä ja tietysti osastoa, niin onhan se nyt aika silleen epäilyttävää. Mutta sama siisti. Moni ei saa kokea sitä. Voi harmi. Hirveän ikävää. No, mutta. Muusikollahan ei varsinaisesti ole mitään eläkeikää, kuten Rolling Stoneskin oli jo mainittu. Niin kuinka pitkälle te yleensä mietitte bändin tulevaisuutta? Mulla tulee sellaisia niin epäilyksen kausia. Musta tuntuu, että se on myös jotain keskiään kriisiä. Tai sit se on myös semmoinen, mikä tulee hirveän moneen otteeseenkin. Joku sykli ohi, sä oot laittanut kaikki, sä oot niin maitohapoilla, sä oot laittanut kaikki siihen johonkin juttuun, niin sit sä oot silleen, että onks musta enää mihinkään. Tai onks musta enää tähän, minkä kautta sä alat miettiä, no mihin musta sit olisi, jos musta ei tähän automaattisesti. Jälleen kerran tämä liittyy siihen, mitä useat ihmiset joka tapauksessa miettii, että pitäisikö tehdä jotain muuta. Ja sitä kautta vaan vähän isommalla skaalalla, niin kuin, että pitäisikö olla jotain muuta. Ja niin päin pois. Se on siis, eihän tuossa mitään. Tuo on ihan perus. Perus itsensä epäilyskausi. Niin, siis liittyy ja totta kai liittyy vanhenemiseen ja liittyy, että miten tätä jaksaa. Ja se pitäisi olla jotenkin itselleen uutta. Ja mä jotenkin tykkään siitä, niin kun oltiin junnoin, mä dikkaan sen niin bändi-sana, se, että ollaan niin kuin jengi. Että se on vähän niin kuin tässä tapauksessa 5 muskettisoturia. Että jos joku heristelee nyrkkiä jollekin jäsenelle, niin kaikki muut on heti siellä jeesaamassa tyyppinen. Mutta sehän muuttuu, kun ihmiset alkaa saamaan familya ja tolleen noin, niin ei nähdäkään kuin ikään kuin duunissa. Ja se on semmoinen, mikä on kiusannut mua aina. Mä oon ainoa jätkä bändissä, jota se kiusaa. Mä oon semmoinen luonne, että mä jotenkin halusin, että aina kaikki on vaan sitä musaa ja tolleen. Mutta sama mä hiffaan, että eihän se voi olla sitä. Eihän niinku, kyllä mä toivon, että niin voisi olla. Mutta ainakaan meidän tapauksessa on mahdotonta. Mikä aikaan saa sitten sen, niin. Kaipailee ikään kuin niitä vanhoja hyviä aikoja. Sillä. Ja eihän nyt aina ollut yhtään se parempi. Nykyään meillä on se, että jengi niin osaa tehdä sitä, mitä tekee. Meillä on helvetin hyviä keikkoja. Meillä on päästy paljon sellaisia paikkoja, missä meillä on käyty aikaisemmin, just Etelä-Amerikkaa ja muuta. Ja sitten se on kiva olla särmänä ja hyvässä iskus. Et sitähän mä oon moneen otteeseen sanonut, anteeksi nyt, että mä vaihdan vähän puheenaihetta, mutta moneen otteeseen sanonut, että tämäkin orkesteri olisi hajonnut ja omat päät olisi varmaan hajonnut sekä ylä että ala siihen, että
että jos me oltaisiin saatu ikään kuin semmoinen nopea suksee ympäri palloa, että meillä on ollut hirveä onni, että aina jotain levyä vihataan jossain, ja että aina on semmoinen niin kuin näyttämisen tarve, ja koskaan mikään ei ole varmaa, ja sen kautta syntyy mun mielestä niin kuin hyvä pelon ilmapiiri, jonka kautta osaa ehkä arvostaa myös sit niitä onnistumisia eri tavalla, että on niin kuin iskus. Me oltaisiin ollut ihan kauheat silloin, niin kuin, eihän siitä olisi tullut mitään. Niin kuin, ainakaan omalla kontolla. Se olisi ollut liikaa, koska mä olin ihan niin sinisilmäinen, vaikka vihreät silmät onkin, mutta ton jotenkin se on niin paljon, se on niin kuin vilinää, semmoista, se just se 2000-luku, tai se taite, kun eka kertaa meillä on sama musiikki just Saksassa ja muualla, ja se on niin kuin eka kertaa ulkomaille, ja sitten sellaisia punaisia mattoja, niin kuin Ferrareita, ja sitten niin kuin, se on niin kuin glitteriä ja glitsiä vähän, mutta silleen, että ei niinku tajunnut siitä mitään. Se meni niinku ihan ohi, kun ei niinku olisi, että mitä tämä niinku on. Ja sitten kaikki tapahtuu vielä sen niinku pornon luvatulla kielellä. Niin se on jotenkin epäilyttävää. Todella. Jaa, wunderbar. Siellä Suomen pojat on ymmärtämättä sanaakaan, mitä kukaan puhuu, vaan silleen joo. Joo, just näin. Mutta jos siihen olisi vielä lykännyt niin päälle, sehän meillä on kiva just, että siellä Germaniassa tapahtui silleen ja siellä päin Eurooppaa ja sitten sen jälkeen niin ei tapahtunut paljon siellä, mutta sitten tapahtuikin pikkusen UK:ssa ja se oli iso juttu itselleen, totta kai kun Sabatit ja Zebut ja muut tulee sieltä ja se, että pääsee niin Lontooseen soittaa ja eka joku sold out keikka, niin se oli iso juttu itselle. No vieläkin, ja sitten ei enää ole, siis Lontoon Astoria, legendaarinen, niin sehän kaadettiin tuossa vähän aikaa sitten, kun ne rakentaa parkkihalli siihen tilalle. No tietenkin. Joo, se on ihan hirveä, se on helvetin makea mesta se, missä on Center Point, että sillä on paljon kaikkea menoa siinä Sohon nurkilla, mutta nyt se alkaa olla sellainen urbaani helvetti. No, mutta se siitä. Onko sulla vielä jotain semmoisia niin selkeitä musiikillisia haaveita tai toiveita, että hitto, kun vaikka tonne pääsisi soittaa tai jotain muuta semmoista niin konkreettista? Ei mä tiedä, se on semmoinen onnistumista syntyvä onni. Sen kun saisi niinku, se on hyvä juttu. Eikö silloin kun niinku palasat loksataan paikalle, väliseen liitty sukseeseen, se liittyy sellaiseen niinku, kyllä sä tiedät itsekin, että kun yhtäkkiä sulla tulee sellainen hetki, että asiat vaan niinku on loksahtanut paikalle. Se voi kestää 15 minsaa, mutta se on helvetin nastaa. Niin siitä tavallaan metsästäessä musiikin kautta. Jos mietitään konkreettisemmin, niin ei, me ollaan tämän bändin kanssa soittu vaikka missä ja ollut kaiken. Ei mulla ole mitään niinku tuollaista. Siis olla eka bändi tai artisti, joka soittaa kuunkamaralla tai sitten number one joka puolella. Se on ihan hyvä tavoite, koska siihen luultavasti ei koskaan pääse. Niin silloin riittää aina jotain mihin suuntaan ikään kuin tähdätä. Joku maali siellä. Et eihän se eihän ne lopu koskaan mihinkään. Et ei ole sellaista tyytyväisyyden astetta. Samoin eihän rahaa koskaan tarpeeksi, eikä hyviä biisejä ole koskaan tarpeeksi. Ja sitä parasta biisiä ei ole koskaan tehty. Anteeksi? Että sitä parasta biisiä ei ole koskaan vielä tehty. Sekin tietysti, sekin vielä, joo. Perkele. Anteeksi, mä puhun näin filosofista. Mä kävin just tsekkailemaan sen Rodinin näyttelyn tuossa Ateneumissa. Niin siinä miettiäs on paljon miettimistä. Anteeksi, ajattelijas. Hei, 2 vuoden päästä me istutaan täällä taas, koska tästähän tulee 2 vuoden välein tehtävä traditio. Siirrytään siihen, joo. Tai sitten äänetetään se show nyt niin tässä heti nyt tähän putkeen ja sitten vaan julkaista sen 2 vuoden päästä. Niin, koska silloin edelleen odotetaan tein uutta levyä. Mahdollisesti joo, nimenomaan. Onko teillä mitään aikataulua siitä, että koska mahdollisesti uutta levyä päästäisiin kuulemaan? Jos niin lirvahtaa silleen, kun pitää lirvahtaa, niin syssyllä reenit. Mä sanoisin loogisesti, että ensi vuoden syksyllä. Koska siinä menee aikaa aina semmoiseen niin tilpehööriin, levyyhtiön juttuihin ja muihin. Siinä menee aina, pitää varaa puoli vuotta semmoiseen diibadaabaan. Ja me menee muutama kuukausi, kun me treenataan 2 kuukautta levyn tekoon. Eli jos me oltaan syssyllä treenaa, ja sitten tietysti legendaarinen Heldan on muistettava. Niin, nimenomaan, koska eiköhän se nyt kuitenkin tänä vuonna taas tapahdu. Toivotaan parasta, joo. Sehän on kuitenkin semmoinen, se on se poikkeus, joka vahvistaa säännön. Että vaikka oltaisiin kuinka lomalla, niin kyllä se olisi ihan kiva soittaa. Katsotaan nyt, mä venailen, kun jätkä takaa jossain vaiheessa ringailee, niin katsotaan. Kaverit, soittakaa mulle päin, luuri on auki ja puhelinnumero on se sama, se 358. 0700. Just näin, 059.